Ja hyvää iltapäivää munkin puolesta. Aiheena on tosiaan ensin denge ja sen jälkeen sitten lyhyt tietoisku vielä malaria-estolääke suosituksista ja niihin tehdyistä päivityksistä. Tässä on sidonnaisuudet ja sitten aiheeseen. Dengeä pidetään maailmanlaajuisesti merkittävimpänä hyttysvälitteisenä virustautina nykyisin. Tauti on yleistynyt viimeisten vuosikymmenten aikana ihan merkittävästi. Sekä tautitapaukset on lisääntynyt, että myöskin taudin esiintymisalueet on laajentunut merkittävästi. Dengeä tavataan laajoilla alueilla maapallon trooppisilla ja subtrooppisilla vyöhykkeillä. Ja vuosittain denge aiheuttaa arviolta noin 100 miljoonaa oireista infektiota. Maapallon väestöstä ihan merkittävä osa, vajaa 4 miljardia ihmistä on arvioitu, että asuu dengen riskialueilla. Tässä on tuore kartta Euroopan tartuntatautivirastolta raportoiduista dengetapauksista viimeisen 3 kuukauden ajalta. Valtaosa raportoiduista tapauksista tulee Aasiasta ja latinalaisesta Amerikasta. Ja tänä vuonna paljon tapauksia on tullut erityisesti Brasiliasta, missä on raportoitu tämän vuoden puolella jo noin 2 miljoonaa tapausta. Afrikasta raportoidaan hyvin vähän tapauksia, mutta todennäköisesti tässä on taustalla myöskin alidiagnostiikkaa. Joidenkin arvioiden mukaan Afrikan tautitaakka saattaisi olla jopa samaa luokkaa kuin latinalaisessa Amerikassa. Dengivirukset jaetaan 4 eri serotyyppiin, ja kukin näistä serotyypistä tuottaa pitkäaikaisen vastustuskyvyn ainoastaan kyseisen tyypin viruksia kohtaan. Dengitartunta saadaan hyttysen pureman välityksellä. Pääasiallinen dengen levittäjä on keltakuumehyttynen, jota esiintyy laajoilla alueilla tropiikissa ja subtropiikissa. Tämä on päiväaktiivinen hyttynen, viihtyy urbaaneissa olosuhteissa asutuksen lähellä ja on hyvin tehokas taudin levittäjä, pystyy puremaan monta ihmistä lyhyen ajan sisällä. Toiseksi tärkeimpänä dengen levittäjänä pidetään Aasian tiikerihyttystä, joka ei ole niin tehokas taudin levittämisessä kuin keltakuumehyttynen, mutta on huomionarvoista, että tämä hyttyslaji pärjää vähän pohjoisemmissa viileämmissä olosuhteissa myös toisin kuin keltakuumehyttynen. No, on kuvattu myöskin harvinaisia muita tartuntatapoja, esimerkiksi tapausselostuksia, joissa denge on saatettu saada verensiirron yhteydessä, mutta nämä on harvinaisia. No, valtaosa dengeinfektioista on lieviä tai oireettomia, ehkä arviolta noin 1/4 saa oireita. Itämisaika on vajaan viikon luokkaa keskimäärin, mutta maksimissaan joka tapauksessa korkeintaan 14 vuorokautta. Eli suomalaisen matkailijan kohdalla, jos oireet alkaa yli 2 viikkoa kotiinpaluun jälkeen, niin silloin kyseessä on todennäköisesti tai suurellakin varmuudella joku muu tauti kuin denge. No, tämmöinen klassinen dengekuume oireilee aika lailla samalla tavalla kuin influenssa. Oireisiin kuuluu kuumetta, voi olla päänsärkyä, erityisesti silmien takaista särkyä, lihas- ja nivelkipuja, pahoinvointia, ihottumaa ja myöskin lieviä verenvuoto-oireita. Tavanomaisissa verikokeissa voidaan nähdä valkosolujen vähyyttä, verihiutaleiden vähyyttä ja maksa-arvoissa voi olla nousua. No, valtaosa toipuu taudista ongelmitta, mutta pienellä osalla taudin kuva voi muuttua vakavaksi siinä kuumeen laskun aikoihin noin 5. sairaspäivänä. Aiemmin puhuttiin dengiverenvuotokuumeesta ja dengishokkioireyhtymästä, mutta nykyisten näiden WHO-määritelmien mukaan puhutaan vakavasta dengistä. Näille vakaville tautimuodoille on tyypillistä suonten läpäisevyyden lisääntyminen, joka voi pahimmillaan johtaa tämmöiseen shokin kaltaiseen oireyhtymään.
Lisäksi voidaan havaita nesteiden kertymistä esimerkiksi keuhkopussiin tai vatsaontaloon. Lisäksi hyytymisjärjestelmässä voi olla häiriöitä ja nämä voi johtaa verenvuotoihin, jotka usein on lieviä, mutta voi olla myös vakavia. Tämmöiset vakavat maksan, hermoston tai sydämen oireet on harvinaisia. No, kuka sitten tai mistä tiedetään, että kuka saa tämmöisen vakavan taudin ja kuka ei? Tätä on paljon tutkittu, mutta vielä tunnetaan jossain määrin puutteellisesti nämä vakavan taudin riskitekijät. Se kuitenkin tiedetään, että usein ensimmäinen dengi-infektio, primääri-infektio, harvoin muuttuu vakavaksi tai on oireilee tämmöisenä vakavana tautina. Sen sijaan silloin, kun dengi-infektio saadaan toiseen kertaan, jonkun toisen serotyypin viruksen infektio, niin tällöin vakavan taudin riski on kohonnut. Se on ehkä luokkaa noin 2-7-kertainen verrattuna siihen primääri-infektioon. Kuitenkin näissä ensimmäisissä uusintainfektioissakin vakavan taudin riski on silti niin kuin kokonaisuudessaan varsin pieni, näin ajatellaan. Näiden tekijöiden lisäksi on tutkittu viruksiin ja viruskantoihin liittyviä riskitekijöitä ja myöskin potilaaseen liittyviä tekijöitä, esimerkiksi tiettyjä perinnöllisiä tekijöitä, joilla saattaa olla osuutta siihen, että miksi jollakin tauti muuttuu vakavaksi ja toisella ei. No, dengen diagnostiikassa voidaan käyttää useita eri menetelmiä. Suomessa diagnostiikka perustuu vasta-aineiden osoitukseen ja tai viruksen erittämän NX1-proteiini-antigeenin osoitukseen verenkierrosta. Näillä molemmilla testeillä on omat hyvät puolensa. Tämä NS1-antigeenin osoitus on siinä mielessä hyvä, että se on usein jo ensimmäisinä päivinä positiivinen, toisin kuin vasta-aineiden nousussa voi kestää vähän pidemmän aikaa. Dengiin ei ole olemassa spesifiä lääkehoitoa, vaan hoito on oireen mukaista. Kipu- ja kuumelääkkeeksi suositellaan parasetamolia. Tämmöisiä ibuprofeenityyppisiä tulehduskipulääkkeitä ei suositella, koska ne saattaa lisätä verenvuotoriskejä. Vakavassa taudissa on tärkeää oikein toteutettu nestehoito tämän kriittisen vaiheen aikana, ja verenvuotokomplikaatioiden yhteydessä saatetaan tarvita verivalmisteita. No, dengen ennusteesta vielä yleensä ennuste on hyvä. Ja jos asianmukaista hoitoa on saatavilla, niin kuolleisuus vakavaankin tautiin on hyvin matala, alle 1% luokkaa. Tämä tauti voi kuitenkin olla aika ärhäkkä ja toipilas aika voi pitkittyä siten, että voi olla aika pitkäänkin viikkoja, jopa kuukausia uupumusta, alakuloisuutta, lihassärkyjä tämän akuutin taudin jälkeen. Sitten dengestä matkailijoilla. Samanaikaisesti kun globaali tautitaakka on lisääntynyt ja toisaalta matkailu itsessään on lisääntynyt, niin matkailijoilla tavataan nykyisin lisääntyvästi dengi-infektioita. Suomessa todetaan vuosittain joitakin kymmeniä tapauksia. Todennäköisesti todellinen esiintyvyys matkailijoilla on jossain määrin suurempi, koska kaikki ei välttämättä päädy Suomessa diagnostiikan piiriin, jos on esimerkiksi sairastanut taudin jo reissussa, taikka sit jos on siinä määrin lievät oireet, että ei hakeudu sitten lääkäriin. Eri tutkimuksissa kaukomatkailijoiden dengeriski vaihtelee, ja tähän toki vaikuttaa monet eri tekijät, kuten esimerkiksi matkakohde, mikä on sen kohteen epidemiatilanne kulloinkin, matkan ajankohta, kesto ja niin päin pois. Matkailijoilla vakavat taudinkuvat on harvinaisia. Tässä sitten tuoretta tietoa, poimintoja Henna Mäkelän tuoreesta gradututkimuksesta.
suomalaisten dengue-infektioista viimeisen 3 vuoden ajalta. Valtaosa suomalaisten dengue-tapauksista saatiin Aasiasta ja yleisin tartuntamaa oli Thaimaa, mikä toki heijastelee myöskin matkustustottumuksia. Valtaosa oli tämmöisiä parin viikon rantalomia, milloin dengue saatiin. Ja mikä on huomion arvosta, niin useimmat ei tiennyt dengue-riskistä ennen matkaa. Ja tiedot myöskin hyttyssuojauksen tärkeydestä oli puutteellisia. No, matkailijoilla dengen ennaltaehkäisy perustuu suojautumiseen hyttysiltä, ja koska kyseessä on päiväaktiivinen hyttynen ennen kaikkea, niin erityisesti päiväsaikaan tulee olla tarkka. David Livingstone seuran sivulta löytyy suomalaisten asiantuntijoiden laatimia käytännön ohjeita hyttyssuojauksen toteuttamiseen. No, miten sitten dengue Euroopassa? Tämä dengen tehokas levittäjä keltakuumehyttynen ei ole asettunut Manner-Euroopan alueelle, mutta tiikerihyttysen esiintymisalueet on laajentunut ja sitä tavataan Etelä-Euroopassa ja satunnaisesti myöskin Keski-Euroopan alueella. Vuodesta 2010 lähtien on ollut yksittäisiä pieniä paikallisia tautirypäitä Etelä-Euroopassa. Näitä on raportoitu lähinnä Ranskasta ja Espanjasta. Noin 7 vuotta sitten oli suurempi epidemia Madeiralla, ja tämä on keltakuumehyttysen esiintymisaluetta. Tämän epidemian yhteydessä todettiin yli 1000 varmistettua dengue-tapausta. Entä sitten dengue-rokotteesta? Dengue-rokotteen kehittäminen on ollut hyvin haastavaa, mutta ensimmäinen rokote tuli markkinoille 4 vuotta sitten. Tämä on tarkoitettu taudin esiintymisalueella asuville sellaisille ihmisille, jotka on jo kertaalleen sairastanut dengue-infektion. Ja kyseessä ei siis ole matkailijoiden rokote. Tämä rokote ei ole ollut aivan ongelmaton ja selkeästi tarve paremmille dengue-rokotteille on olemassa. Ja useita rokotevalmisteita tutkitaankin parhaillaan. Ja siinä oli dengestä.